Mä olen Manni-Mariana ja me ollaan mun kotitilalla ja mä olen meidän suvus 4. viljelijä ja me viljellään tätä mun miehen kanssa, Kalle Vesasen kanssa. Ja viljellään myös Kallen maatilla. Me harkitaan tosi tarkkaan, jos me investoidaan koneisiin. Ja silloin täytyy olla muiden viljelijöiden käyttökokemuksia ja videoita ja klippejä, että se on varmasti oikea hankinta oikeaan paikkaan. Ja pyritään tietenkin tehokkaaseen ja järkevään valintaan, mutta kustannusten noustessa niin se tulee entistä tarkemmaksi, että minkä koneen hankkii vai käyttääkö urakoitsija. No, mulla on ollut tää Enbökin Rikka-AS 12 vuotta ja olen ollut siihen erittäin tyytyväinen, että me ollaan tehty sillä monenlaisia viljelytoimenpiteitä. Me ollaan ensinnäkin, kun meillä on karjatila, niin meillä on todella tärkeää, että me saadaan onnistunut nurmen siemen kasvusto. Eli me siinä rikka-äästyksen yhteydessä, sokkoäästyksen yhteydessä kylvetään sit heinäsiemenet sillä ja perustetaan meidän nurmituotanto. Ja sitten meillä on savimaat, että jos tulee kova rankkasade tässä keväällä, niin kuin tänä keväänä on tullut, niin me rikotaan myös sillä kuorettumia. Et jos tulee semmoinen kova kalliokarppa, niin sillä saa tosi hyvin ne rikottuja, kun tämän koneen työleveys on 12 metriä, niin se on yhtä juhlaa sen kanssa työskennellä. Saa nopeasti ja hyvin ja sen koneen saa säädettyä eri tehtäviin tosi hyvin, että haluaako rajumpaa muokkausjälkeen vai hienompaa. Ja se on aika helppoa. Mulle henkilökohtaisesti, jos valitsee koneen merkkiä tai mitä tahansa, jos ostetaan, olisi kotimaisuus, pohjoismaista tuotettu tai eurooppalainen kone. Mä haluan suosia niitä ja vielä tärkeämpää on se, että on perheyritys, koska silloin tietää, että se on laadukkaasti ja kestävästi tehty ja siinä ei ole se talous edellä tehty, vaan siellä on arvomaailma aivan eri kuin on pörssiyhtiö vaikka joku kauppa. Sama pätee Agrimaan yritykseen. He tietää tasan tarkkaan, mitä maanviljelijän arki on ja mitä me vaaditaan koneelta, luotettavuutta, toimivuutta. Kaikki on toiminut pimpan päälle ja henkilökunta on aivan ihana. Tämmöisten yhteistyökumppaneiden kanssa niin se oma arki ja oma mielenkiinto tähän ammattiin, niin se tekee sen. Ehdottomasti haluan suositella Agrimaata ja kehottaa yhteistyöhön ja ottaa heihin yhteyttä.